Moi, ja nyt niin pelataan taas tätä Raidercraftia. Tietenkin Mikke 170 kanssa. Tää on mainaamassa. Niin, mä oon täällä talolla. Hankitaan ehkä 2 tyyppiä pelaamaan lisää. Joo. Ja sitten nyt mä mainaamassa, mä oon saamassa meillä Cobblestone ja mä menen Bedrockiin saamaan ne vähän Dogje. Hirveästi. Okei, nyt mulla on riittävästi. Nyt jotain. Me lopetettiin just äsken, että tehtiin niinku suoraan perään uusi jakso. Verrat tuolla meni netti. Et ehkä mä lopetan tän osan tähän. Jos toi ei pääse. Joo, mä lopetan nyt.